Jos puhutaan tietenkin ihan niin kuin vaan siitä, että sun ei tarvitse stressata koko ajan siitä rahasta ja sen riittävyydestä, niin onhan se ihan niin kuin äärimmäisen. Sehän on ihan tutkittu juttukin, että se on esimerkiksi yksi top niistä asioista, joista ihmiset stressaa, varsinkin silloin, kun sitä ei ole. Lämpimästi tervetuloa Reset Lifestyle-podcastin pariin. Ja tässä podcastissa tarkastellaan hyvinvointia monesta eri näkökulmasta ja tänään taloudellisesta hyvinvoinnista. Tellu Uotila. Kiitos, kun sain tulla. Ihanaa, että olet täällä. Kiitos, että tulit. Niin, kiitos, kun kutsuit. Ja nyt tänään me puhutaan taloudellisesta hyvinvoinnista. Mä sanoin, että hyvinvointi kattaa monta eri asiaa. Kyllä. Ja yksi, mikä on hyvinvoinnin osa-alue, on taloudellinen hyvinvointi. Itse asiassa aika merkittäväkin Kyllä. osa. Niin. Koska sitten taas, jos ei se ole kunnossa, niin se monelle aiheuttaa ihan valtavat määrät stressiä ja sitä kautta taas pahoinvointia. Mutta Tellu, ennen kuin mennään ihan puhtaasti siihen talouteen ja rahaan, haluaisitko ensin kertoa itsestäsi ja sun tarinan? No joo, voin kertoa. Eli oikeastaan mulla kaikki lähti tähän rahaan liittyen siitä, että mulla on pienestä pitäen asti ollut joku semmoinen hassu tunne, että mä haluan niin kuin olla vapaa. Ja eihän mä ymmärtänyt mistään taloudellista vapaudesta silloin, mutta se oli niin kuin se kantava ajatus. Ja sitten mä ajattelin, että no se hoituu sillä, että mä koulutan itteni hyvin ja hommaan sitten hyvän työpaikan. Ja mä menin sitten lukemaan kauppatieteiden maisteriksi luin yliopistossa. Ja sitten sen jälkeen menin S-ryhmään tämmöiseen silloisen S-trainee-ohjelmaan. Ja sitä kautta pääsin sitten esimieshommiin ja niin kuin johtajatehtäviin. Ja vedinkin sitten niin kuin aika monta eri yksikköä viimeisenä Sokos Helsinkiä tuossa Helsingin keskustassa. Mutta sitten mulla toisen lapsen syntymän jälkeen niin tuli semmoinen tilanne, että sitten kun oli aikaa enemmän, niin rupesi miettimään, että onko mä nyt semmoisella polulla, että se vapaus voisi olla niin kuin taloudellisesti mulle joskus mahdollista. Ja totesin, että ei sinne päinkään, että vaikka niin kuin mä olin tosi kiitollinen sille uralle S-ryhmässä, niin ei vähittäiskauppa ei ole ehkä se kaikista niin kuin raharikkain niin kuin meininki ja palkkatyö ylipäänsä. Ja sitten mä lähdin niin kuin tekee isoja muutoksia ja monen mutkan kautta mä päädyin sitten Varapuun Mikko Sjögrenin niin kuin valmennukseen ja siellä Mikko ihan lyhyesti kertoi vaan, että hei, että miten asuntosijoittaminen toimii. Mäkin olin ajatellut siihen asti, että se on enemmän sitä, että raharikkaat pukumiehet käy hakemaan sen salkun, joka on täynnä rahaa ja sillä tekee vähän kiinteistökauppaa. Mutta sitten kun mä ymmärsin, että ei sitä voi tehdä velkavivun avulla hallitusti, ja muuta, niin se oli mulle semmoinen no-brainer. Kun mä ajoin sieltä valmennuksesta kotiin, niin mä soitin heti mun miehelle ja sanoin, että nyt mä aletaan asuntosijoittaa. Ja sitten kun mä pääsin kotiin, niin se oli jo kattonut meille muutamat ensimmäiset vaihtoehdot. Ja siitä kuukausi niin meillä oli eka sijoitusasunto. Ja siitä sitten niitä alkoi kertyä aika niin kuin vauhdikkaasti. Ja sitten oikeastaan se oli se yksi polku, siitä lähti niin kuin mun sijoittamisen polku ja niin kuin tavallaan oman talouden vienti voimakkaasti eteenpäin, mutta sitten samalla niin kuin mä aloin kokea tyytymättömyyttä olla toisen palkkalistoilla. Ja sitten mulla oli semmoinen onnellinen tilanne, että mun mies oli ottanut heidän perheyrityksensä niin kuin hoteisiin ja veti sitä, ja me oltiin sitä pähkätty jo illat ja viikonloput kotona. Joten oli sitten hirveän luonnollista, että mä siirryin siihen sitten kanssa. Ja mä sitten irtisanouduin 2014 sieltä Sokos Helsingin tavaratalojohtajan pestistä. Ja se oli myös semmoinen hetki, että moni tuli sanoa, että sä oot hullu, että sä jätät niinku urapolun ja muuta. Mutta mä olin sitä miettinyt jo niin pitkään ja mulle se oli tavallaan semmoinen, että ei kun nyt mä lähden tälle polulle. Ja sitten me organisoitiin hommat miehen kanssa niin, että meillä oli yksi iso tuotekehitysprojekti se firmassa, niin mun mies otti hoteisiinsa sen. Ja sitten kun mulla oli sitä johtamistaustaa, niin mä otin meillä toimarin tehtävät. Ja sitten me vedettiin sitä yritystä sitten niin kuin oikeastaan sitten tuossa viime vuonna myytiin siitä sitten loput yhdelle ruotsalaiselle pörssiyhtiölle. Nyt olette myyneet sen? Joo, me myytiin se 2023. Sitten loppuosa siitä. Ja nyt me ollaan sitten vähän niin kuin täysin vapaita. Taloudellinen vapaus meillä tuli sitten siinä. Oikeastaan se oli se, minkä perässä mä niin kuin lähdin menemään, mutta sitten se yrittäjyys toi mulle jo niin paljon niin kuin vapautta kuitenkin niin kuin organisoida sitä elämää. Että sitten se, vaikka se taloudellinen vapaus, mä edelleen halusin sen, mutta se, että milloin mä sen saavutin, niin se menetti vähän niin kuin merkityksensä. Eli mä en ihan tarkkaan sitä niin kuin hetkeä ole rekisteröinyt, koska tavallaan se riitti jo mulle siinä kohdassa, mutta se, sanotaanko, jos mä oon nyt 48, niin noin 40-vuotiaana jossain kohdassa, niin se napsahti sitten se. Ja sitten sit se, kun päästettiin irti operatiivisesti ja myytiin toi firma, niin sit siinä kohdassa sitten tuli tavallaan sellainen operatiivinen vapaus myös. Eli siitä lähtien on sitten elänyt ihan sijoitusten tuotoilla ja myös sitten niin kuin tehden just niitä projekteja, mitä itse haluan.
Nyt jos jollain kuuntelijalla, katselijalla tulee se sama fiilis, että mä haluan ton saman, niin mitkä sun neuvot olisi hänelle, sellaiselle henkilölle, joka haluaa tehdä saman, voisiko resetoinnin tai restartin kohti taloudellista vapautta? No se pitää tehdä päätös. Se on kuitenkin niin iso tavoite ja se vaatii paljon, se ei tapahdu hetkessä. Ja siinä pitää kuitenkin niin kuin opiskella paljon ja tehdä muita asioita, niin semmoinen todella sitoutunut päätös, se on niin kuin ihan ensimmäinen. Ja sitten sen jälkeen niin kuin lähtee opiskelemaan sijoittamista. Et se sijoittaminen joka tapauksessa niin kuin tulee vastaan tavallaan siinä mielessä, että vaikka olisitkin tosi hyvä palkkaisessa duunissa tai sitten olisi menestyvä yritys, niin sitten kun sitä rahaa tulee, niin sille pitää osata tehdä myös jotain. Eli sijoittaa se järkevästi niin, että sitten se kantaa koko sen loppuelämän. Niin kyllä ihan ensimmäinen on se, että teet sen sitoutuneen päätöksen. Toinen on se, että sit opiskelet sijoittamista ja niitä rahataitoja. Ja sitten jos haluaa oikein niin kuin oikeasti kanssa tehdä, niin kyllä se melkein niin kuin se yrittäminen jollain tasolla, jos haluaa niin kuin nopeasti edetä. Että kyllähän niin kuin asuntosijoittamilla esimerkiksi ja myös osakesijoittamalla voi tehdä sen, mutta mitä enemmän sä saat pumpattua rahaa siihen kuvioon, niin sitä nopeampaa se homma tietenkin on. Ja sulla on myös koulutuksia tähän? On. Siis mä oon pistänyt niin kuin itseni kouluttamiseen. Joo, mä oon ensinnäkin laittanut itseni kouluttamiseen niin kuin todella paljon. Ja sitä kautta, niin kuin, sitten kun muut on ruvennut kysymään sitä, että hei, auta mua, kerro miten sä oot tehnyt, niin sitä kautta on itse ruvennut valmentaa myös muita. Jos haluat tiivistää niin kun stepit, että sekin, että haluaisi lähteä tekemään asuntosijoittamista, niin mitkä ne sun stepit siihen olisi? No eka opiskele vähän, mutta älä liikaa, koska sitten jää helposti siihen, että pitää tietää kaikki eikä uskalla toimia ollenkaan. Mutta opiskele vähän, että ymmärrät perusteet. Sen jälkeen mene ja osta. Eli osta se ensimmäinen. Se ensimmäinen on aina niin kuin se pahin. Ja siihen jännitys on korkeimmillaan, mutta sitten kun se yhden on nostanut, niin sitten se matka helpottuu. Eli pitää vaan lähteä liikkeelle ja aloittaa. Ja sitten sen jälkeen niin opiskelee vaan lisää sitä aihetta ja lähtee niin kuin miettimään sitä rahoitusta. Että mitä enemmän saa rahoitusta hoidettua itselleen, niin sitä vauhdikkaammin voisit ostaa uusia asuntoja. Miten sä koet, kun osa on nyt puhunut, että nyt on niin kuin tiukat ajat asuntosijoittajille tai muuta, niin mikä sun kokemus on? Sä oot kuitenkin sen alan asiantuntija. Joo, no siis totta kai jos on myynti, jos haluat myydä, niin on kovat ajat, mutta sitten jos haluaa ostaa, niin nythän on ollut maailman paras aika ostaa. Ja sitten tietenkin se, että riippuu mistä. Että se sijainti on niin kuin tosi tärkeä. Sitten jos sijoittaa kasvukeskuksiin niin kuin minä, niin siellä niitä mahdollisuuksia on ja vuokralaisia on. Ja sitten myös asuntojen arvot, koska eihän se haittaa, jos sä oot ostanut vaikka asunnon, leikitä, että sä ostit sen vaikka just siinä koronahuippuvuosina, vaikka 2021, ja se oli korkealla niin kuin asuntojen arvot. Sitten Ukrainan kriisin jälkeen asuntojen arvot tuli alas, ja ollaan edelleen siinä, niin eihän se välttämättä haittaa, jos ei sun tarvitse sitä myydä, että mikä se sun asunnon arvo on, koska se tuottaa sulle sitä vuokratuottoa kuitenkin koko ajan. Mutta se, että sä ostat sen hyviltä paikoilta, että saa sit helposti vuokralle, niin se on niinku tosi oleellista. Sitten hypätään taas niinku hyvinvoinnin näkökulmasta. Miten sä mielät sen, että niinku, kuinka tärkeä se taloudellinen, on se sitten taloudellinen turva, tai se, että se talous on ylipäätään tasapainossa, tai sitten taloudellinen vapaus, niin se on hyvinvoinnille? No mulle se on ollut tosi merkityksellinen ihan siitä, että koska sit, kun se vapaus on ollut mulle niin tärkeä, että mulla on jotenkin ollut aina semmoinen, että jos joku kahlitsee mua jollain tasolla, niin kuin, tai mun aikatauluja lähinnä, niin mua rupeaa ahdistaa. Niin se on niin kuin mun hyvinvoinnille ollut äärimmäisen tärkeä. Mutta sitten jos puhutaan tietenkin ihan niin kuin vaan siitä, että sun ei tarvitse stressata koko ajan siitä rahasta ja sen riittävyydestä, niin onhan se ihan niin kuin äärimmäisen. Sehän on ihan tutkittu juttukin, että se on esimerkiksi yksi top niistä asioista, joista ihmiset stressaa, varsinkin silloin, kun sitä ei ole. Sua ennen täällä oli Tomi Kokko. Joo. Ja Tomin kanssa meillä oli aina tämmöinen periaatteessa kaikesta luopuminen. Niin. Sama mikä hän teki, että hän luopui kaikesta. Ja nyt se, että sä et ole sidottu mihinkään, niin miltä sulle samoin, että siellä on niin kuin kaikki sun niin kuin materia, niin minkälaisia ajatuksia sulle tulee tästä? No siis mä ymmärrän ton täysin ja ehkä siinä on niinku myös semmoinen, kun lähtee sitä vaurautta niinku keräämään, niin siinä on varmaan erilaisia vaiheita. Ja on niitä vaiheita, että on kiva omistaa, on kiva haalia, mutta sitten kun sitä omistamista tulee, se tuo myös tosi paljon niinku vastuuta ja vaivaa ja kaikkea muuta.
Ja ehkä mä oon itse siinä vaiheessa, että mä olisin hyvin valmis luopumaan myös niin kuin tietystä. Et esimerkiksi niin ihania kuin asunnot on, niin kyllä mä välillä mietin myös sitä, että kuinka paljon niistä on vaivaa ja muuta. Ja varmaan jossain kohdassa niitä rupean pikkuhiljaa realisoimaan sitten, kun aika on niin kuin parempi myös mahdollisesti. En ole mitään lopullisia päätöksiä tehnyt. Mutta mä ymmärrän ton täysin, koska tavallaan se, että olisi hirveän helppo esimerkiksi se, että sijoittaisit vaikka vaan johonkin helppoon indeksirahastoon, sun rahat olisi siellä ja fine, ei olisi paljon niin kuin häsäämistä, kaikkea sitä, mitä niin kuin, vaikka mäkin olen ulkoistanut mun asuntojen hoidon hyvin pitkälle, niin on niistä silti vaivaa. Totta kai se, että joku käyttäytyy huonosti vaikka jossain asunnossa ja sitten niitä joutuu remontoida joka tapauksessa aina aikaväliin, vaikka sä ulkoistat kaikki, niin pitää sun silti huolehtia, että kaikki nämä asiat tulee hoidettua. Niin mä ymmärrän täysin ton ajatuksen. Mä en olisi valmis luopumaan siis sillä tavalla kaikesta, että mä antaisin niin kuin kaiken mun omaisuuden pois, mutta mä olisin valmis luopumaan niin kuin semmoista kiinteästä, josta on koko ajan niin kuin vaivaa ja muuta. Ja yhä varmaan niin kuin keskittää sitten tavallaan niihin asioihin, mitä oikeasti haluaa. Tämä on itsellekin jännä, koska toteutti sen unelmansa omasta keskuksesta. Kyllä. Sä tiedät tämän mun unelmani ja olet käynyt. Niin toteutin sen unelmani, aivan valtava määrä työtä. Eikö? Aivan valtava 9 lämmitettävää rakennusta. Yes. Joo, ja siis toi, niin kuin sanottu, niin toi on varmaan myös semmoinen tietynlainen polku, mikä pitää läpi käydä. Ja sitten niin kuin, mutta että sitten tavallaan myös, kun alkaa tulla sellaiseen tilanteeseen, että aika moni asia on niin kuin mahdollista vaikka taloudellisesti, niin sitten yhä tarkemmin rupeaa miettimään, että minkä mä ihan oikeasti haluan. Just hyvin pitkälle tuosta näkökulmasta, niin kuin, että mikä vaiva ja mikä siitä omistamisesta niin kuin aina tulee. Et se on, ja hirveän helpostihan me niin kuin haaveillaan asioista, mutta sitten kun me saadaan ne, niin se välttämättä se omistaminen ei tunnukaan niin hienolta, mitä tuntuu se haaveilu siitä. Ja se niin kuin hyvin nopeasti, sekin on ihan tutkittu juttu, että se aika nopeasti haihtuu sit se omistamisen tai se uutuuden viehätys niin sanotusti siitä. Just kun sehän tulee niin paljon sitä vastuuta. Niin, kyllä. Tosiaan sitten taas, mullehan se oli, että koska minä itse olen tämän unelmoinut, itse olen halunnut, että nyt on silleen, että ok, maksa tämä hinta. Se tarkoitti sitä, että se työmäärä oli valtava. Niin sitten että ihan itse olen tämän halunnut, että paina, että anna mennä, niin. Että nyt jaksaa. Kyllä. Niin, ja sitten taas mennään ajasta taaksepäin. Mä aikoinaan asuin Turussa, sitten mulla tuli, kun mä lopetin kisaamisen, mutta ei mulla ole täällä mitään. Että mun parhaimmat ystävät on Helsingissä, mun perhesuku on enemmän siellä, että mä haluan lähteä. Jälkikäteen tyhmästi tehty, koska mulla oli erittäin menestynyt personal training toiminta siellä, mutta mähän vaan etsin hyvän tyypin, johon mä luotin, jolle oli samanlainen valmennustyyli kuin mulla. Annoin hänelle kaiken. Munhan olisi sekin kannattanut, että mä ikään kuin myyn sen mun bisneksen. Myyn niin kuin ne asiakkaat, että ei tarvitse tehdä sitä asiakashankintaa. Ja hän teki, olisiko vuosi sen jälkeen, niin soitti, että Jenni, nämä sun asiakkaat on ihan huipputyyppejä. Mä ajattelin, että niin on, että tiedätkö, kun mä en tee kusipäitten kanssa töitä. Niinpä, kyllä. Että ne on oikeasti ihan huikeita varmaan edelleen jatkaa, mutta mä halusin, että heillä on hyvä olla, mutta toki mun olisi kannattanut ehkä liiketoiminnan näkökulmasta ajatella sitä. Mutta se, mitä mä silloin tein, koska mä lähdin sieltä, mä sain nopeasti niin kun kämpän, mulla itse silloin Ilmarisen kämppä ja silloin sanoin, että mä olen tosi tyytyväinen, olisin nyt valmis muuttaa Helsinkiin, onko teillä jotain tarjolla? Sitten sanoin, että hei, tässä on 3 vaihtoehtoa, minkä näistä haluaisit valita? Että niitä ei ollut ilmoitettu edes mihinkään, että mä sain valita, että minkä haluan. Ja muutin sitten 3 viikossa. Sanoin itseni töistä irti ja lähdin. Mutta yksi parhaimpia oppeja, taisin itse asiassa olla jossain Tony Robbinsin valmennuksessa just silloin, että tunne lukusi. Niin, että tiedä sun menot, tiedä sun tulot. Ja silloin kun mä lasken kaikki, että mitkä on ne mun menot, että kun mä jätin kaiken taakseni, että mitä mun on vähintään tehtävä, vähintään tienattava, jotta mä selviydyn mun kuluista. Niin tämä on ainakin yksi mun vinkki, että jos joku haluaa sitä taloudellista vapautta lähteä tavoittelemaan, että tunne ensin lukusi. Että sama pätee, kun tehdään elämäntapamuutosta. Kyllä. Niin tunne lukusi, että sä tiedät täsmälleen sun tarkkaan menot, tarkkaan tulot ja sitten samoin, että mikä on se elämä, mitä sä haluat elää, mikä sen hintalappu olisi. Että mitä silloin tulisi tiedata. Joo. Ja aika harva siis tekee ton, tai me yleensä tiedetään kyllä hyvin pitkälle ne meidän tulot.
koska se on monesti se kuukausipalkka, mikä napsahtaa kerran kuussa tilille, mutta me aika harvoin tiedetään ne menot, tai me ainakaan tiedetään se, että mihin ne kaikki menot menee. Ja se on juuri noin, että siitä se kaikki niin kuin lähtee. Ja sitten aika harva laskee lopulta kuitenkaan sitä, että paljonko sitä tarvii. Ja sitten se ehkä yllättää, että se saattaa olla lopulta kuitenkin pienempi, mitä me ajatellaan, koska just ton omistamisen näkökulmasta kaikkea ei tarvitse omistaa. Sä voit esimerkiksi, me monesti halutaan vaikka unelmaa se, että meillä olisi joku huippuhuvila vaikka jossain aurinkorannikolla tai jossain muualla, mutta sitten lopulta me ehkä ollaan siellä niin kuin se 1 kuukausi tai se pari viikkoa vuodesta, niin tavallaan tarviiko sun kaikki se omistaa? Mitä jos sä niin kuin vuokraat? Ja näin, niin silloin tavallaan ne asiat, niin kun, silloin sulla häipyy se, että sun tarvii huolehtia siitä. Ja silloin sulla myös, silti sä voit aina vaihtaa kohdetta, sä voit niin kuin kokeilla, missä sä tykkäät olla ja muuta. Että tavallaan kun kaikkia noita lähtee laskee auki ja muuta, niin monesti niin kun me huomataankin, että hei, me saatetaankin pärjätä aika paljon pienemmällä. Mutta se, että ne on todellakin tiedettävä ja aika harva uskaltaa tai osaa laskea myös sitä, että paljon mä oikeasti tarvin, että minkä kokoinen salkku mulla pitää olla. Ja sitten lähdetään niin kuin hakemaan vaikka sitä taloudellista vapautta, mutta kun ei ole laskettu sitä, niin ei tavallaan ymmärretä myöskään sitä työtä, mitä se vaatii. Ja sitten niin ollaan helposti sellaisessa tilanteessa, että tavallaan yritetään osua johonkin maaliin, jota ei edes tiedetä. Ja sen takia niin kuin osut aivan täysin oikeaan, että toi on se kaiken lähtökohta. Se on jännä. Nyt mä taas siihen hyvinvointiin, koska musta tosi usein, ihan yhtä lailla kuin Mikon valmennuksessa olleena, niin samoin mitä Mikko puhuu niin kuin rahasta tai taloudesta, niin me voidaan siihen tilalle vaihtaa sana hyvinvointi. Ja siellä on todella pitkälle samat lainalaisuudet. Molemmissa on tämä tunnelukusi. Että kun sä lähdet tekemään sitä muutosta, että sulla on alkumitat. Kyllä. Sulla on ehkä, niin kun, että sä ehkä tiedät ne kalorit ja muut, ja samoin, että sulla on se päämäärä, mihin sä niin kun haluat mennä. Että mikä on se sun tavoitepaino tai tavoitemitat ja mitä siihen vaaditaan. Sitten se kaikki pilkotaan tekoihin. Kyllä. Että kun sä tiedät, mistä lähdet, minne sä haluat päästä, mitä välitavoitteita sinne tarvitaan, mutta yhtä lailla, miten ne tavoitteet, miten ne määritellään toiminnaksi, päivittäisiksi toimiksi ja valinnoiksi. Kyllä. Joo, siis noinhan se on. Ja sitten siinä on yksi semmoinen sana, joka aika useasti unohtuu, on semmoinen johdonmukaisuus. Sun pitää niin kuin jaksaa johdonmukaisesti tehdä niin kuin sitä. Se on ihan sama kuin vaikka terveysasiassa, jos sä haluat pudottaa painoa tai elää terveellisemmin, niin se ei riitä, että sä teet sitä niin kuin kerran kuussa tai muuta, vaan sun pitää oikeasti niin kuin johdonmukaisesti jaksaa tehdä sitä koko ajan. Ja siinä on oikeastaan se vaikeus. Että kun puhutaan sit elämäntaparemontista tai hyvästä niin kuin hyvinvoinnista, tai puhutaan sitten jonkun taloudellisen tavoitteen saavuttamisesta, varsinkin jos ne on isoja, niin silloin niin kuin sun pitää jaksaa tehdä niitä samoja asioita ja luoda siihen rutiineja ja tehdä niitä niin kuin päivä toisensa jälkeen. Ihan sama kuin Aaron, taisi olla 5-vuotias, 4- tai 5-vuotias tässä vaiheessa, kun hän sanoi, että äiti, sun täytyy jaksaa grindaa. Niin, joo, se on juuri näin. Sun täytyy jaksaa grindaa. Ja sitten aika moni unohtaa myös sit sen, että vaikka se omaisuus ei olisikaan vaikka asunnoissa tai se olisi vaikka vaan niin kuin rahastoissa ja muissa semmoisissa, jotka on aika helppoja niin kuin sitten hallinnoida eikä vie sun aikaa, niin silti kaikki omaisuuden hoitaminen ja muu, niin se vaatii silti aikaa. Ja sitten se vaatii niin kuin sitä, että mistä ei kans kauheasti niin kuin puhuta, on se, että ei ne tavallaan ne rahahuolet häviä sittenkään, kun sitä rahaa on, vaan ne muuttaa vaan muotoa. Sitten tulee helposti tilalle niin kuin ne asiat, että saattaa pelkää sen menettämistä, saattaa pelkää niin kuin niitä, että tekee tyhmiä päätöksiä, saattaa pelkää, että se raha ei riitäkään, pitääkö mun tehdä jossain kohdassa niin kuin lisää. Ja sitten myös ihan, mitkä ei ole välttämättä pelkoja ja muuta, mutta sitten kun sulle ei enää napsahdakaan niin kuin kerran kuussa se tili, niin sun pitää niin kuin miettiä, että miten sä niistä sijoituksista itsellesi niin kuin sitä rahaa otat. Sittenhän se on helppo, jos se on sijoitusasunto ja sieltä tulee hyvin pitkälle semmoinen kuukaudenomainen vähän niin kuin palkka, niin sulla tulee ne vuokrat tiettynä hetkenä ja sehän on vähän niin kuin kuukausipalkka. Mutta sitten jos ne on esimerkiksi ne rahat osakkeissa tai rahastoissa, niin sun pitää myös suunnitella sieltä, että miten sä sitä rahaa sitten itsellesi otat. Eli tavallaan, niin kuin, no nämä nyt ei ole maailman suurimpia niin kuin huolia, mä en tarkoita sitä, mutta tavallaan se, tai ne on positiivisia niin kuin asioita, mitkä pitää niin kuin ratkaista, mutta joka tapauksessa niin kuin ne huolet siitä rahasta ei häviä ikinä, vaan kyllä ne vaan muuttaa muotoonsa ja ne on sitten erilaisia niin kuin eri vaiheissa sit sitä vaurastumista. Nyt kun sä puhuit noista huolista,
otetaanpa tähän suhtautuminen. Joo. Miten sä suhtaudut, koska tuossa on aika paljon se, että miten me suhtaudutaan asioihin. Joo. Nähdäänkö me mahdollisuutena vai uhkana se meidän oma asenne, meidän oma suhtautuminen. Kyllä. Niin minkälainen sun suhtautuminen on tässä tai miten sä ohjeistaisit jotakuta suhtautumaan? No mun mielestä se opiskelu on siinä mielessä niin tärkeää, koska se auttaa sua suhtautumaan siihen rahaan myös niin, että tavallaan sitä on maailmassa loputtomasti. Sä voit sitä tehdä aina lisää. Ja jos sä osaat tavallaan ne periaatteet ja tajuat miten sijoittaminen toimii, miten sä voit yrittämisellä tehdä sitä lisää ja muuta, niin tavallaan se kaivohan on niin sanotusti loputon. Ja silloin kun tavallaan hiffaa sen, niin silloin tulee enemmän semmoinen todellinen vapaus. Koska tavallaan, että jos mäkin nyt menettäisin kaiken, niin mulla on kuitenkin ne keinot ja se osaaminen, mitä mä voin sitten niin kuin aina ammentaa johonkin muuhun. Eihän se hauskaa olisi lähteä niin kuin nollasta tai jopa miinukselta niin kuin sitä matkaa uudestaan talsimaan, mutta joka tapauksessa mä uskoisin, että mä pystyisin tehdä sen vielä paljon nopeammin sen takia, että kun sen on kerran tehnyt, niin sitten sen pystyy niin kuin tehdä uudestaankin. Ja pystyisin todennäköisesti myös vakuuttamaan isomman joukon ihmisiä, joilta voisi esimerkiksi kerätä rahaa johonkin yhteiseen diiliin ja sitä kautta niin kuin nopeuttaa sitä matkaa. Ja mä itse mielen myös, että se meidän energiahan on meidän valuutta. Ja samoin itse hyvin paljon sijoittaneena omaan osaamiseeni, niin mä myös kannustan ihmisiä, että oikeasti siihen omaan tietotaitoon ja osaamiseen kannattaa panostaa, koska se on jotain, mitä meiltä ei pystytä koskaan viemään pois. Joo. Ja kun me ollaan myyty nyt toi yksi yritys, niin nyt me ollaan itse asiassa ostettu yksi toinen yritys. Ja se on hauska nyt tavallaan ruveta sitä, että kun nyt sä pystyt niin kun sen, mitä sä oot oppinut niin kuin kerran, niin nyt sä pystyt sen opin niin kuin myös palastella ja ruveta tavallaan niitä oppeja, että miten mä rakentaisin yrityksen, jos mä rakentaisin sen A:sta niin kuin täydellisesti. Tavallaan, niin kuin, eihän ikinä mikään mene niin kuin täydellisesti, mutta tavallaan niin kuin, jos mä otan ne parhaat opit, kaikki ne opit, mitä mä oon tässä nyt oppinut matkan varrella ja pistän niin kuin ne nyt peräjälkeen, niin miten mä pystyn sitten rakentamaan sen. Ja se on, me ollaan nyt tavallaan sillä matkalla, ja tossahan siinä vähän on kyse. Samoin, jos mä menettäisin nyt kaikki mun omaisuuden, mun pitäisi vaikka sijoittaminen lähteä, vaikka asuntosijoittaminen alusta, niin mä todennäköisesti pystyisin tehdä sen aika paljon nopeammin sen takia, että mä tiedän ne kaikki vaiheet jo. Koska nythän mä oon opetellut samalla, kun mä oon kulkenut sitä polkua. Ja sen takia sillä opiskelulla pystyy jo nopeuttamaan sitä, koska siinähän sä tavallaan lainaat muiden ihmisten pureskeltua oppia ja otat niitä palasia sitten siihen omaan matkaan. Haluatko sä jakaa niitä sun oppeja, että jos sä nyt perustaisit sen, niin mitkä olisi ne sun stepit, että sä teet? No joo, ensinnäkin se yrittämisessä on se, että todellakin mietin sen, että mikä on mun vahvuus, ja sitten kun mä oon tekemässä sen mun miehen kanssa, mikä on hänen vahvuus, mitkä on meidän vahvuudet, me keskitytään niihin. Ja nyt kun meillä on mahdollista myös se, että me voidaan myös, me ei tarvitse välttämättä heti elää sillä yritysten tuotoilla, niin me voidaan palkata sinne heti, että me ollaan siinä onnellisessa asemassa, missä ei välttämättä moni aloitteleva yrittäjä ole, että sä joudut tehdä monia asioita pitkään itse siellä yrityksessä sen takia, että sulla ei ole vaan varaa palkata tai ulkoistaa niitä tekemisiä. Mutta kun me tosi tarkkaan tiedetään, missä me ollaan hyviä, niin me keskitytään niihin ja sitten me pyritään ulkoistaa ja hakea joko ulkoistettu partneri tai palkkaa sit niihin asioihin, mitä meidän ei kannata tehdä. Se on yksi sellainen asia. Sitten toinen on just se, että miten minä toimin yrittäjänä. Se on yksi se asia. Että tavallaan mä en halua enää yrittämistä tehdä niin niskalimassa, miten mä oon sitä joskus tehnyt, vaan enemmän siitä tavallaan sen muun elämän ehdoilla kuitenkin. Että tavallaan se, että oma hyvinvointi pysyy koko ajan, oma vireystila hyvänä ja korkeana ja semmoinen rentous siinä tekemisessä. Eli tavallaan mennään vähän eri tavalla kuin esimerkiksi just silloin perusyrittäjä tai miten yrittäjyyttä ajatellaan, että tehdään suunnilleen aamusta yöhön ja ei vapaapäiviä ja muu, vaan enemmän se, että mä suunnittelen sinne myös ne vapaapäivät, jotta mä pysyn itse energisenä koko ajan. No sitten, että tavallaan mun pitää itse eka miettiä, miten mä sitä yrittäjän työtä ja miten mä hallitsen sitä omaa tekemistä. Ja siinä on keskeisenä just tavallaan se, että pysyy hyvässä vireystilassa ja sitten toisaalta se, että mihin mä itse keskityn ja mitkä sitten muut saa hoitaa. No sitten tavallaan hyvin pitkälle sit se yrityksen, niin me noudatetaan siinä semmoinen kuin EOS-systeemiä. Eli siitä on semmoinen kirjakin kuin Traction, kannattaa se katsoa, mutta tavallaan se, että EOS on se,
Siinä on niin kuin tietyllä tavalla sä organisoit sen sun tekemisen. Ensinnäkin, että sulla on prosessit kunnossa. Ja meilläkin, vaikka me ollaan hyvin alkuvaiheessa siinä, niin me halutaan heti niin kuin mallintaa jo vaikka tiettyjä tekemisiä siellä, jotta sitten kun sinne tulee uusia ihmisiä, niin se tekeminen on jo mallinnettu ja ne on helppo ihmisten tulla niin kuin siihen tekemiseen. Ja sitten kun se sun toiminta alkaa skaalautua, niin siellä on jo heti tietyt toimintamallit. Ja sitten samoin se, että tavallaan niin kuin pyritään koko ajan, että ne ihmiset, jotka sinne tulee alussa, se ei ole ihan mahdollista, mutta että ne sais myös tehdä hyvin pitkälle niin kuin sitä työtä, missä ne on hyviä. Eli tavallaan rakentaa semmoinen organisaatio ja tiimi, jossa niin kuin ihmiset saa oikeasti niin kuin tehdä niitä asioita, missä ne on parhaimmillaan. Koska sitten jos me pystytään luomaan semmoinen niin kuin organisaatio, niin siellä ihmiset tekee vaan niitä asioita, missä ne on niin kuin huippuja. Ja silloin tavallaan päästään taas niin kuin tosi paljon pidemmälle siinä hommassa. Sitten tietty mittaristo, mitataan koko ajan mitä tehdään. Eli se, että jos vaikka niin kuin myyntiin pitää olla tietyt mittarit, sitten tietyt liikevaihto, tietyt tulos, tietyt kassavirtatavoitteet siellä ja sitten tavoitteita tietenkin niin kuin muihin osa-alueisiin, mitkä on sille liiketoiminnalle niin kuin tärkeitä. Mutta tietty mittaristo, koska silloin pystytään koko ajan katsoa, että hei, ollaanko me menossa sinne, mihin me ollaan niin kuin aikomassa mennä. Ja se on yksi semmoinen tosi tärkeä juttu ja siinä moni varmaan yrittäjä menee myös vähän niin kuin, että vaan vähän niin kuin ajelehditaan. Mennään nyt tonne ja ehkä sitten tonne, mutta sitten kun sä mittaat oikeasti, niin sä pysyt koko ajan niin kuin kartalla. Se on ihan sama kuin jos pelaisi vaikka koripalloa ilman, että sulla olisi tulostaulua. Sä et tiedä yhtään, niin kuin, että tässä nyt vaan pelataan, mutta ei meillä ole mitään hajua, että mikä tämä tilanne on. Niin siitä saa varmasti kiinni, että sun pitää koko ajan tietää tavallaan, missä sä meet. Niin tuossa nyt ainakin niin kuin muutamia semmoisia, mutta jos lukee sen EOS ja sen Traction-kirjan, niin siitä saa aika hyvin. Sitten tietenkin vielä ehkä semmoinen, että on tietty visio sillä yrityksellä. Ja nyt mä en tarkoita aina sitä, että mun on ollut välillä vaikea niin kuin miettiä sitä visioa, kun mä aina ennen jotenkin ajattelin, että se pitää olla sellainen maailmaa syleilevä. Tiedätkö, että semmoinen, että me olemme nyt tulleet parantamaan tällä yrityksellämme niin kuin suunnilleen nälänhädän tai mikä tämä on tämä? No joo, mutta jonkun ison tavoitteen maailmassa. Ilmastonmuutos, sitä sanaa mä hain, joo, ilmastonmuutoksen. Mutta ei, se voi olla tavallaan se, että me halutaan tulla vaikka meidän yrityksellä tällä toimialalla niin tekemään niin kuin vaikka asiakaspalvelu, nostaa vaikka koko asiakaspalvelun taso ihan eri tasolle. Ja se on niin kuin meidän firman tehtävä. Et se voi olla niin kuin paljon semmoinen niin kuin pienempi, jolloin se on paljon helpompi myös käsittää. Mutta kun sen vision on joka tapauksessa pureskellut itselle ensinnäkin hyvin ja miettinyt, niin sitten se on paljon helpompi kommunikoida sille sun porukalle ja sun porukka tietää, mihin niin kuin ollaan menossa niiden lukujen päälle. Eli tavallaan ne luvut ja se visio yhdessä niin kuin johtaa sit sitä meidän tietä sinne eteenpäin. Tässä muutamia asioita. Aivan loistava. Se on niin fantastinen, koska yhden ystäväni kanssa, on varmaan aina puoli vuotta sanonut, että kun on täysin ainutlaatuinen olisiko sanoa, kyky yhdistää asioita. Tietotaito on aivan ainutlaatuinen. Ja se, että miten hetkessä, miten se kaikki yhdistyy hänen mielessään. Ja sitten miten siellä yrityksessä, missä on töissä, että kun siellä ei nämä tietyt jutut ei toimi. Ja kuinka siellä tietyllä tavalla tehdään ja kun tämä ei toimi. Mä koko ajan, että perusta oma yritys. Perusta oma. Että alat tekemään tätä niin kuin itse. Että sulla on oma, että sä tiedät, mitkä asiat toimii, sä tiedät, mitkä ei toimi. Korjaa ne, mitkä ei toimi tai jättäkää kokonaan pois. Ja nimenomaan myös niin keskittyy näihin asioihin, mutta tämä on niin hyvin tiivistetty, minkä sä toit. Joo, ja sitten monesti ajatellaan, niin kuin, nyt ehkä hyppää vähän eri aiheeseen, mutta joka tapauksessa niin kuin yrittäjyydestä sitä, että pitää olla aina joku niin kuin uniikki idea tai joku, että voi perustaa yrityksen. Tosi monihan, se on ehkä yleisin kommentti, minkä törmää, on se, että en mä voi lähteä yrittäjäksi, kun ei mulla ole mitään ideaa. Ja tavallaan niin kuin, sitten kun sen kääntääkin niin, että no hei, mä voin ottaa oikeastaan minkä tahansa toimialan, no kannattaa ottaa tietenkin semmoinen, joka jollain tavalla kiinnostaa ja resonoi, mutta minkä tahansa toimialan ja mietin, voisinko mä siellä tehdä jonkun asian paremmin. Sehän on esimerkiksi se vaan, että mistä tämäkin meidän niin kuin uusi liiketoiminta-ala lähti siitä, että me ostettiin itse siltä alalta, niin kuin, meidän oli pakko ostaa sieltä niin kuin tuotetta ja palvelua. Ja sitten se meni niin kuin päin honkia. Ja sitten me alettiin niin kuin sen jälkeen niin kuin miettiä, että miksi tätä ei ole tehty näin ja näin. Ja sitten me sen toimialan, niin kuin vielä tämmöinen silloin oma yhdistys sillä toimialalla, niin sen toimialan tämä yhdistyksen puheenjohtaja tavattiin ja kysyttiin, että hei, me ollaan tehty tästä toimialasta tämmöisiä havaintoja, että pitääkö nämä paikkansa. Sanoin, että pitää, että te olette spotannut just tavallaan ne kipupisteet siellä.
Ja sitten nyt meidän niin kuin idea on rakentaa niiden kipupisteiden niin kuin ympärille sit se, että me korjataan niin kuin ne kipupisteet. Ja se on nyt se tavallaan se meidän visio sillä toimialalla. Niin tavallaan niin kuin tarkoittaa vaan sitä, että tekemällä joitakin asioita vähän eri tavalla tai tekemällä niitä vaan paremmin. Mulla esimerkiksi yksi kaveri perusti yrityksen tai halusi mennä niin kuin isännöintialan yrityksen perusti, jossa sen kantava idea oli se, että ne vastaa aina puhelimeen, kun se puhelin soi. Koska niin moni isännöitsijä ei vastaa puhelimeen tai se toiminta on organisoitu niin, että ne menee johonkin vaihteeseen tai ikinä sitä isännöitsijää ei saa niin kuin kiinni. Ja sitten asiat ei toimi ja ollaan tyytymättömiä osakkaat sitten taloyhtiössä. Niin tavallaan se ihan mikä tahansa vaan. Ja jos me mietitään vaikka niin kuin monia toimialoja, miten siellä vaikka asiakaspalvelu on jo hoidettu tänä päivänä. Sehän on pistetty niin vaikeasti, että se on melkein niin kuin monella toimialalla, sä et löydä edes nettisivulta puhelinnumeroa, mihin sä soitat, vaan sun pitää ottaa johonkin info@asiakaspalvelu.fi niin kuin yhteyttä. Ja sä et pääse sitä kautta. Sitten siellä joku Pirkko, joka ei saa sanoa edes omaa sukunimeä, niin vastaa puhelimeen. Ja sitten jos sä yrität seuraavalla kerralla saada sen saman Pirkon kiinni, niin et saa, koska ei ne kerro sulle edes kuka Pirkko siellä on. Että tavallaan se on tehty niin vaikeaksi, joka sitten rupeaa ärsyttää. Että tavallaan mitä jos sä tekisitkin just ton asian vaikka ihmisläheisemmin, ja siellä olisi oikeasti Pirkko Heikkilä, joka vastaa puhelimeen, ja Pirkko uskaltaa antaa ihan oman puhelinnumeronsakin, että sä voit soittaa mulle uudestaan niin kuin takaisin, jos sulla on joku ongelma. Eli tavallaan niin kuin, mun mielestä sitä yrittäjyyttä mietitään monesti liian vaikeasti. Et ota mikä tahansa toimiala, tutki sitä vähän, tee siellä asiat paremmin ja sä voit oikeasti niin kuin tehdä siellä tosi isoja juttuja. Ja sitä paitsi se toimiala on silloin jo testattu. Monesti kun lähdetään jotain uutta ideaa tekemään, niin me tiedetään moniko startup menee niin kuin kumoon. Ihan sen takia, että siinä joudutaan monesti niin kuin sen uuden idean ihan jo testaamiseen niin kuin siinä markkinassa tekee niin hirveä työ. Tässäkin just tee se vähän paremmin tai tee se tosi paljon paremmin kuin kukaan aikaisemmin. Kyllä. Ja taas, jos me muunnetaan tämä hyvinvointiin, että kun haluat tehdä elämäntapamuutoksen, on se sitten treeni tai on se sitten ruokavalio tai molemmat tai jompikumpi, niin taas, että sä teet jonkun asian vähän eri lailla, jonkun asian vähän paremmin, niin se tuo ihan merkittävät muutokset ja se tuo merkittävät tulokset. Kyllä, just näin. Entä Tellu, miten sä itse pidät huolta omasta hyvinvoinnista ja energiasta? Joo, no se sanotaanko, että siinä mulla olisi varmaan parannettavaa ihan vaan jo sen takia, että se mun tekeminen siinä ei ole ollut yhtä johdonmukaista aina kuin niinku se on sitten ollut esimerkiksi tuo taloudenhoidon puolella. Että tavallaan mä oon enemmän ollut siinä semmoinen vähän kausityyppi, että mä oon ollut joskus tosi hyvässä kunnossa ja sitten taas tavallaan elämä on ehkä tullut siihen ja nyt kun huomaa, että ikää tulee lisää, niin ne kilot vaan niin kuin tulee, jos et sä oikeasti pidä huolta siitä, että mitä sä siitä suuhus laitat. Ja sitten on ehkä huomannut se, että oli paljon helpompi pitää silloin, kun lapset oli ihan vauvoja ja sä hallitsit, mitä ne suustaan laittaa alas. Ja oli paljon parempi tai helpompi pitää myös esimerkiksi omasta painonhallinnasta kiinni. Ihan sen takia, että kun sä määritit sen, mitä meillä syödään. Mutta nyt se menee kuitenkin, pitää ajatella niitä lapsiakin ja niillä on ne omat, jos ei nyt tykkää jostain ruuasta, niin et sä voi sitä kurkusta niiltä alas kaataa. Totta kai voit ehdottaa ja näin. Mutta tavallaan itsekin on sit mennyt enemmän siihen tyyliin, että on paljon enemmän pastaa, kaikkea tämmöistä siinä ruokavaliossa ja huomaa, että se ei vaan sovi itselle. Ja nyt on esimerkiksi siinä itsellä semmoinen kipupiste tullut vastaan, että nyt pitää taas oikeasti ottaa vähän skarpata siinä ja tehdä siinä paljon asioita. Ja sitten kun huomaa, että tämä 50 tässä kuitenkin lähestyy, niin ei se oma energia enää ole samalla tasolla, varsinkin jos ei siitä pidä huolta. Unensaanti on vaikeampaa. Sitä häiritsee paljon useampi asia, mitä ennen sen, kun menit nukkuun ja fine. Ja sitten kun sä et nuku kunnolla aina, niin sitten palautuminen, ihan kehon palautuminenkin, niin se ei onnistu enää samalla lailla. Ja sitten mulla on helposti ollut vielä, että kaikki liikunta, mitä mä oon harrastanut, niin se on just kuntosalia, tennistä, lenkkeilyä. Kaikki on semmoista kanssa, että pitää tapahtua ja nyt mennään ja näin, koska se on mun luonne. Niin nyt mä oon pyrkinyt ottaa sinne just kanssa enemmän joogaa ja ihan vaan rauhallista venyttelyä. Ja sitten kaikkea tämmöistä mukaan. Et sanotaanko, että siihen joutuu ihan eri tavalla tänä päivänä kiinnittämään huomiota kuin silloin, kun ajatteli, että on kuolematon ja sitä energiaa vaan piisasi. Koska mä tunnen sut ja mä tiedän, miten sä toimit, niin nyt mä myös kysyn tämän, että mitkä on ne stepit, mitä sä meinaat tehdä? Joo, no mä oon itse asiassa tehnyt jo aika paljon.
koska mä oon tässä aloittanut sen. Mä oon laittanut aika lailla omaa niin kuin, ruokaympyrää tai niin kuin tätä uusiksi, mutta se on aika niin kuin vielä kesken. Mutta mä oon nyt niin kuin aloittanut esimerkiksi sillä, että mä mietin paljon tarkemmin, mitä mä aamulla laitan suustani alas, että se aamu lähtisi niin kuin siitä hyvin käyntiin. Mutta se on semmoinen, minkä mä haluan laittaa tavallaan aika lailla uusiksi kokonaan omaa syömisen. Ja se on niin kuin kesken se prosessi. Mutta se, mitä mä teen tällä hetkellä, niin on just se jooga. Se on niin kuin uutena tullut ja ylipäänsä semmoinen venyttely ja sitten semmoinen rauhoittuminen, mikä on mulle niin kuin ihan uutta. Et kun mäkin olen semmoinen innostuja, niin sit mä en ole aina tajunnut, että se innostuminen vie myös energiaa. Kun mä oon ajatellut, että se innostuminen, että eihän se ole työtä tai ei se stressaa mua, kun se on vaan niin kuin mahtavaa aloittaa jotain uutta. Mutta sitten on huomannut, että kyllä se, että kaikki mitä niin kuin sä teet, niin se niin kuin kuitenkin virittää sun kehoa ihan, niin kuin, että sit helposti niin kuin se ylivireys pitää saada alas. Ja siihen on tullut just tuo jooga, venyttely ja sitten meditaatio. Et sitäkin mä oon niinku tehnyt kausittain, mutta nyt mä oon ottanut siitä ihan semmoisen, niinku, että se on niinku viikoittain. En ihan joka päivä siihen niinku pysty, enkä halua ottaakaan semmoista, niinku, että mä saan siitä jonkun stressin. Mutta semmoinen, että mä oon ottanut tavoitteeksi, että 3-5 kertaa viikossa niin täytyisi se meditaatio tehdä. Ja se on aivan mahtava. Kyllä sitten kun sen tekee, niin tavallaan sillä pystyy nollata tosi hyvin. Ja sitten tavallaan sen joogan ja sen meditaation kautta niin tulee hyvin pitkälle se uni. Et sitten kun sä oot tavallaan rauhoittunut, niin sitten se unikin tulee ihan niin kuin itsellään. Ja tuohon uneen myös se, että mulla on ehkä karkki on semmoinen, mikä on se suuri ja sokeri on se suurin. Että jos mä saisin sen pois multa kokonaan, niin kyllä mä sit sen ympärillä niin kuin syönkin aika hyvin omasta mielestäni. Sitä mä niinku yritän nähdä tällä elämäntaparemontilla nyt kanssa, mitä itse olen tekemässä, niin saada sitä sokeria pois. Ja sitten samoin alamme olemaan siinä iässä, että samoin ne sokerin haittavaikutukset, ne potkaisee vielä vähän pahemmin. Jep. Ja sitä mä en ole esimerkiksi ajatellut sitä, että vedäpä karkkipussi illalla ja yritäpä mennä nukkumaan. Niin tavallaan onkin sellainen niin kuin hirveä surraus. Niin just tämmöisiä asioita pyrkinyt miettimään ihan eri tavalla mitä ennen. Ja se on tullut enemmän kyllä vähän niin kuin pakon kautta, vaikka mä oon niihin asioihin paljon kiinnittänyt niin kuin huomiota aikaisemminkin, mutta enemmän se on tullut sen kautta, että kun huomaa vaan, että ei pysty eikä jaksa samaan. Ja sitten on tavallaan se, että mä uskon, että ei kuitenkaan tässä iässä, niin kun, vaikka se vaikuttaa, niin sille voi tehdä itse ihan hirveästi. Kyllä. Ja mä uskon, että kaikkeen pystyy vaikuttamaan, kaikkeen pystyy tekemään itse. Ja mulla yhtä lailla niin kun sen jälkeen, kun tuli lapsia ja tuli keskukset, niin tuntui, että kaikki muut mennyt edelle. Että se on lapsi mennyt edelle ja perhe menee edelle ja asiakkaat mennyt edelle. Itse jäi jotenkin ja sitten tulee se, että identiteettikriisi, olenko mitään muuta kuin äiti ja emäntä. Nyt on tämmöinen ikään kuin transformaatio, että luo itsesi uudelleen. Että kuka olen, mitä haluan, mitä teen. Ja kuukausi sitten Aaron, oltiin viettämässä hänen syntymäpäiviään ja vaihdoin vaatteita ja sitten hän katsoo mua, että äiti, haluaisin, että näytät samalta kuin ennen. Tarkoittiko se sitä, kun sä olit Kyllä, niin. Kyllä. Eli äiti, haluaisin, että näytät samalta kuin ennen. Siis, että niin kuin, minkälaiselta? No sellaiselta, kun sinä olet näyttänyt siellä lavoilla, kun sinä olet siellä kisoissa. Okei, että katsotaan kohta kuvia, että äiti, minä haluaisin, että sinulla on vähän enemmän muskeleita. Minä haluaisin tähän semmoisia muhkuroita, eli hän näyttää mun vatsaa, että hän haluaa sixpackin näkyviin, että minä haluaisin tähän niitä muhkuroita. Sitten me katsottiin kuvia ja tosiaan se kuva, minkä hän oli, että äiti, minä haluaisin, että sinä näytät tältä. Taitaa olla 17 vuotta sitten, kun olen voittanut Euroopan mestaruuden. No niin, mutta siitä mulla tuli... Mikä se herätti sussa? No niin kun, okei. Mä sanoin, että ei hän musta niin paljon ole nähnyt kuvia. Että aina ohimenne hän jossain saattaa nähdä musta, että hän on nähnyt, mutta musta tuntuu, että tämän ikäiset lapset, niin ne muistaa kaiken. Ja niin kuin tossakin mä laitoin, että jos joku mies olisi sanonut tai jotain, että mä olisin tapaillut jotakin ja joku olisi sanonut, että tiedän, että mä haluan, että sä oot niin kuin kisakunnossa. Oli se heti, että tuossa on ovi. Tämä loppui siihen, että jos se tulisi ulkoapäin, että joku vaatii, että mun pitää näyttää joltakin. Kyllä. Ja samoin kun mä olen kisannut ja mitä ikinä olen tehnytkään, mä olen sen kaiken tehnyt itselleni ja itseäni varten. Että halunnut nähdä itsessäni, mihin on mahdollista. Mutta nyt kun se tuli lapselta, jolla on ilman mitään taka-ajatuksia, että se on vaan ehkä hänen mieltymys, mistä
mistä hän tykkää. Ja että se tulee niin kuin sydämestä, että äiti, minä haluaisin. Sitten totta. Että kyllä mäkin haluan pysyä mahdollisimman nuorekkaana mahdollisimman pitkään ja niin, että kun sitä ikää tulee lisää, että se ei näy mussa. Että mä olen suorituskykyinen, mä olen elinvoimainen, mä olen energinen, että mä näytän kivalta ja ennen kaikkea, että mä olen itseeni tyytyväinen. Kun mulla on muutenkin tämmöinen, olkoon sitä anti-age tai pro-age tai ageless, iätön tavoite. Mutta miksei? Niinpä. Se, että mä haluan olla toimintakykyinen ja nuorekas, se tarkoittaa sitä, että mun pitää olla mun lihasvoima kunnossa. Joo. Et mun on pidettävä mun lihasvoimasta huolta ja samoin, jotta se on mahdollista, mun on pidettävä mun liikkuvuudesta huolta. Nyt mun on oikeasti alettava panostamaan itseeni, otettava omalle hyvinvoinnille aikaa. Ja selvä, että mä heitän itselleni haasteen. Että mä alan tekemään asioita, olisiko se samalla intentiolla, ehkä samalla intensiteetillä kuin ennen. Toki silloin, kun mä olen ne voittanut, mä treenasin 3 kertaa päivässä. Sitä mä en ole tekemässä. Mä uskon, että asiat pystyy tekemään paljon fiksumminkin. Että kun sä teet, niin kun teet oikein ja teet oikeita asioita. Niin ja sitten ehkä kun sun tavoite on vähän eri, niin se ei niin sillä lailla vaadi tuota. Niin että se tulisi loppujen lopuksi aika helpolla. Ja nythän mä olen palannut sinne ja mä rakastan. Mä rakastin sitä niin kuin semmoinen fitness-elämäntapaa. Osa on vihannut, mä rakastin. Ja sen takia mä varmaan menestyin siinä ihan hyvin, koska mä rakastin. Niin, se ei ollut sulle niin kuin se oli helppoa, se oli ihanaa, se oli yksinkertaista. Ja mitä lähemmäs mentiin kisoihin, niin sitä paremmin mä voin. Ja se oli, että oikeasti mun keho voi. Ja toki mä tein kaikki aina sille, mulla on geenitestit tehtynä ja kaikki niin kuin ruoka-aineiden yliherkkyydet, että mä optimoin kaiken. Ja totta kai se keho alkaa voimaan parhaiten. Nyt mä ajattelin, että nyt mä haluan katsoa, mikä on mahdollista. Kyllä. Ja niin eikö se ole siistiä? Itsestään nyt on musta niin kuin tosi makeata ja samoin, että se lähtee minusta itsestä. Että mä haluan nähdä, mikä on mahdollista. Että silloin aikoinaan, kun mä lähdin sinne bikini fitnessiin kisaamaan, nyt siitä on 9 vuotta. 9 vitsiä aika meni nopeasti. Ja silloinkin kun mulla tuli se, että ensin kävin kilpailemassa painonnostossa ja sitten oli, että tiedän, että menen bikini fitnesskisoihin. Mä ajattelin, että todellakaan menet aivan liian vanha. Kun mä ajattelin ehkä ihan niin kuin body fitness puolta. Mutta että aivan liian vanha. Mä ajattelin, voi luoja. Että mä käytän samaa tekosyytä kuin mun asiakkaat. Niin, kyllä. Että kun aina sanoo, että liian vanha, tai mä sanoin, että nyt mun on pakko. Valitsen mennä, että koska mä heitin tällaisen, niin mun pitää todistaa itselleni, että tämä on vaan niin kuin tekosyy. Kyllä. Ja sittenhän niin ensimmäisen, kun menin siitä kisoihin, niin tulin Suomen mestaruuskisoissa toiseksi, maailmanmestaruuskisoissa toiseksi, hävisin 1 pisteen. Oh no. Mutta sekin, kun mä sanoin, että mä Lasse Vireen tyyppinen. Niin vihaan häviämistä, niin saman vuoden aikana mä oon 3 kertaa 2. Niin. Painonnoston SM:issä mastereiden, se on toki sitten Suomen SM:issä ja mastereiden maailmanmestaruuskisoissa. Mä oon 3 kertaa 2, mä sanoin, että nyt ei enää kun naurata. Mutta seuraavana vuonna mä voitin Suomen mestaruuden. Wow. Ja se, että mä olen itseni puolta nuorempien kanssa. Niin. Ja silloin se kaikki lähti siitä, että mä itse sanoin, että mä olen aivan liian vanha, etten todellakaan. Niin nyt on silleen, että nyt kun on tämän ikäinen, että siitä on mennyt 10 vuotta, mikä nyt olisi mahdollista. Jep. Ja sitten sekin, kun me edes pyritään tohon, niin ollaan me joka tapauksessa me ollaan niin paljon parempia kuin se, että me ei pyrittäisi mihinkään, että meillä olisi minkäänlaisia pyrkimyksiä elämässä. Joo, ja mä oon yhdessä semmoisessa valmennuksessa nyt Lontoossa tänä vuonna ja jatkan sitä varmasti ensi vuonna, niin siellä oli yksi tämmöinen, missä just niin kuin tavallaan mietitään sitä, että miten sä yrittäjänä toimit, jotta sä olisit mahdollisimman elinvoimainen ja sit pystyisit, tai se on se niin kuin tavallaan se ensimmäinen tavoite, että sä organisoit ne asiat niin, että sä et just huku sinne kaiken duunin alle. Niin siellä oli just tämmöinen harjoitus, että mieti minkä ikäiseksi sä haluat elää. Ja sittenhän jengi kaikki laittoi sinne, ne on joku 78, 120, mulla on 120. Joo. Niin sitten mä kanssa ihan samalla lailla ajattelin, että hei, se pitää olla niinku reilusti yli 100. Ja sitten kun niinku tavallaan rupeaa ajattelemaan sitä, että okei, jos ottaa niinku tähtäimeksi sen, niin mitä mun pitää sitten tehdä sieltä niinku jo tänään, että se on niinku mahdollista. Niin tavallaan siitä mä oon saanut nyt niinku siitä ajatuksesta ihan erilaisen perspektiivin siihen asiaan. Koska niinku tavallaan se, että hirveän helppo on, niinku, tai on paljon vaikeampi ostaa vaikka se karkkipussi kaupasta, jos aina saa pidettyä ton ajatuksen mielessä, että viekö tämä nyt lähemmäksi mua sitä tavoitetta vai kauemmaksi siitä. Ja silloin kun saa tavallaan ton ajatuksen pidettyä, niin on paljon helpompi tehdä niitä päivittäisiä valintoja. Mutta mä oon ajatellut nyt niin, että mä yritän tässä tehdä semmoisia pieniä hallittuja muutoksia, kun mulla on myös yleensä aina se, että kaikki heti nyt.
ja sitten niin kuin hirveällä höökillä johonkin, ja sitten tavallaan jossain kohti tulee vähän se, että no niin että en mä pysty kaikkea tätä niin kuin pitää, vaan enemmän niin kuin se, että nyt tekee semmoisia niin kuin hallittuja, jotka oikeasti kantaisi sinne 120- tai 130-vuotiaille. Ja taas tässä korvaa paremmalla. Korvaa paremmalla, Joo. tee vähän paremmin. Yes. Ja taas se sokeri, se vanhentaa meitä. Et sokeri on yksi nopeimmin vanhentava, tai taitaa ehkä vanhentaa nopeammin kuin mikään muu ruokainen. Ja se on kanssa, kun ton pistää mieleen, niin se pistää kyllä jättää niitä karkkipusseja sinne kauppaan, vaikkei se vielä täysin onnistukaan. Mutta sitä kohden yhä enemmän. Mä luulen, että tähän on hyvä lopettaa. All right. Tuleeko sulle jotain mieleen? Tuleeko sulle joku juttu, mitä sä haluat kuulijoille, katselijoille vielä tuoda esiin? Mun mielestä me katettiin aika hyvin. Koska musta nyt tässä on tosi hyvä napakka halkipoikki pinoon. Kyllä, eli 130 kohti. Sitä kohti. Hyvä, kiitos Jenni. Kiitos Tellu. Kiitos, että olit linjoilla. Jos on toiveita, mitä tahansa mielessä, niin voit kommentoida alle tai lähettää viestiä. Ihana, että olit mukana.